kamera siinä. Voisi se ehkä olla kohdilla. En tiedä, kun se on se sessioni kamera, niin siinä ei ole sitä takaa näyttö, niin ei pysty suuntaan. Mutta tosiaan, nyt ollaan lauantaissa ja me on tässä menossa Kiuru vielä pitää käydä tulppa-avaa ostamassa ja sitten vähän rollsilta hakkeen ruokaa, vähän hampurilaista, niin pääsi se maha tuossa kasvamaan. Ja tänä aamuna oli Kallan menossa pikku aamupisto, olisi tarkoitus siinä ottaa. Emäntä lähti käymään kaupungissa, niin minä että sillä aikaa käyn sinne semmosen noppeen piistoon. Niin kyllä ne niinku voi... Välillä kun ne asiat ruppee menemään päin vittua, niin ne kanssa männöön päin vittua. Ei sitä voi muuta sanoa, että... Ensin ne ruppeis niinku nikottelemaan koneen. No minä tiesin heti, mikä siinä on, että... Tulupassa, että välillä on se seauksen kanssa mulla ollut hakemista, kun pikkusenkin jos männöö liikkoon, lorahtaa öljyä siihen kaksitahtiseoksen, niin se karstottaa heti ne tulupat. Mullahan on nyt aina tulupa avaa mukana ja vähän hiomapaperia ja minä puhistan ne äkkiä ne tulupat siinä. Ja nyt rupesin tekemään samaa hommaa ja kappas kumma, niin tipahti hylsy aukkonen järvi. Siinä vaiheessa minä sanoin, että voi vittu. No, ei siinä mitään. Sitten siinä häseilyksessä niin perusvirhe tuas, niin mulla oli vapaa jäänyt siihen. Se oli penkkiä vasten, mutta no, oli missä oli, niin jalalla osui siihen pappaan, se on se sikaario ahvenpappa, niin kärki napsahti poikki. Sitten tuli toisen kerran, että ei vittu nyt! Että ei voi olla totta. Että pitikö perkele lähteä viikonloppuna Kallaan, kun eihän tästä tule mitään. Kyllä se kannattaa vain arkipäivinä kalastaa. No siitä ei sitä sikaariosta lähtenyt, kun tuommoinen se kärki. Sitä pystyy kyllä käyttämään, kun siihen seuraavaan vapaan renkaaseen, niin se ei ole pitkä, siitä lähti semmonen 5 senttiä suunnilleen pätkä pois, ja seuraavasta vapaan renkaasta sitten jatkaa tää. No. Voipa siihen se... Uuden kärkiosan niin laittaa, mutta kyllä minä luulen, että se tuolla niin männötä. Ei se 5 senttiä sinä haittaa nyt mitään. Mutta tämmöstä pientä tuuria ja sitten piti yhdellä melalla mellua semmonen pari kilometriä, kun enhän minä tulukko sanon ennen takaisin, kun aupa ja sitä käsi saanut kiristettyä sillä, niin ei hyvää päivää. Oho. Ja se vaan pottua joskus koettelua, ei voi. Kyllä tahtoo välillä aina koetella. Mutta ei se aata kun torskuttaa eteenpäin. Ensi viikolla tosiaan tullaan tähän mulle. Mankka on uusi tilattu. Emänä aatto on kanssa tilattu uusi mankka. Elikkä minä voin siinä tehdä sitten mankan asennus. Videoita, katsotaan mennäkö ne mun appiin ne hommat sitten vai. Sitten on Mersu tilannut lamput. Minä aloitan Mersu vähän hienommat etulamput, että Noistahan toisesta umpiosta niin lasi rikki. Minä katson paperissa, niin siitä on korjaus kehotus tullut, että viime katastuksessa, että se ei joutu ne lamput vaihtamaan joka tappaksa, niin minä nyt otin vähän semmoset hienommat sitten kun nuo perinteiset lamput, että ei mitään nyt räveilyksiä, että ihan ostin ihan semmoset hienommat lamput ja ihan ei hyvä, ei oo mitään niinku Kiina juttuja, että ihan ei hyväksy nyt lamput.
ja tarvikelamput on sitten onkkaat ja nekki 100-150 vähintään. Minä sitä pistettä nyt Mersu, kun... Mersu tässä on kerta, niin pistettähän nyt mun lamput kuitenkin. Että... Vähän semmoset tyylikkäämmät kuitenkin. Mutta ensi viikolla voisi sitten olla semmoista... Vähän asennusvideota ja... Voin tehdä kanssa tämmöstä vähän autoiluvideota nyt kun Mersu. Mersulla on niin mukava vaan tehdä tämmöstä autoiluvideota ja sitä jotenkin niinku tullu se entisaika mieleen kun se oli se 120 Mersu. Silloinhan minä tein paljon näitä videoita autosta. Ajoin ja rupaattelin niitä näitä niin ne tullu jotenkin niin vaan tässä tullu kun istun niin semmonen entisaika mieleen. Mutta eikä siinä tämä ihmeempiä, että meikä käy tuossa kylän pinnassa ja näin pois. Kiuru veden. Mutta semmosia sattumia. Minkälaisia sattumia siellä on ihmisillä ollut, että onko joskus ollut semmosia hetkiä, että kun se kaikki rupeaa menemään päin vittua, niin ne kanssa mä en tullut niin, niin sanotusti semmonen asia tapahtuu tavallaan niin kuin aikajanassa, että tapahtuu yksi asia, niin kohta tapahtuu toinen asia ja sitä ei, se on niin kuin yhtä jatkumota, että ei, niin kuin, ei mitään rajaa. Mulle on kyllä käynyt monestikin niin. Varsinkin kalassa monesti. Jos se lähtee niin huonosti se hommat liikkeelle, niin ne kanssa mennä. Ei, hyvää päivää. Ai. Mutta ei siinä mitään. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmia. Siellä ei vikapaloa palaa, vaan sillä palaa näköjään ja pissapoikkaan pitää lisätä neistä. Mutta näin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.